Moi! Mä olen Auntien perustaja Mervi. Tällä videolla kerron, mikä Aunti on, kenelle se on tarkoitettu ja miksi Aunti toimii niin hyvin. Aunti on matalan kynnyksen mielen hyvinvointipalvelu. Auntien 5 videotapaamisen yksilölliset keskustelupaketit auttavat sinua selviämään arjen haasteista ennen kuin ne pahenevat ongelmiksi tai kriiseiksi asti. Aunti on tarkoitettu kaikille olonsa parantamisesta kiinnostuneille. Aunti toimii erityisen hyvin silloin, kun itsellä alkaa olemaan sellainen olo, että väsymys vie voiton, ajatukset junnaa paikallaan ja stressi on jäänyt päälle. Usein näissä tilanteissa ihminen on niin väsynyt, että työpäivän päätteeksi ei jaksaisi muuta kuin maata sohvalla. Ja uni saattaa jo olla siinä vaiheessa häiriintynyt, joko se ei tule illalla tai ihminen herää aamuyöstä, kun työasiat pyörivät mielessä. Aunti auttaa avaamaan ajatusjumeja, vähentää stressiä ja lisää onnellisuutta. Ennakoivana palveluna Auntie parantaa omaa elämänlaatuasi ja vaikuttaa positiivisesti myös kanssakäymiseen läheistesi kanssa. Auntie toimii siten, että ensin ilmoittaudut netin kautta Auntien asiakkaaksi. Ilmoittautuessasi valitset sinulle sopivamman tuntuisen paketin, joista suosituimpia ovat stressinhallintaan suunnattu Stressed Out, elämänsuunnan löytymiseen tarkoitettu Lost in Transition ja ylikriittisyyden vähentämiseen tähtäävä Overachiever. Tämän jälkeen Aunti on sinun yhteydessä ja tapaat sopivan ammattilaisen kahden kesken 5 kertaa noin viikon välein videon välityksellä. Ja tapaamista välillä teet itsenäisesti lyhyitä harjoituksia.